Nyt on 11 hetki ruveta ottaa niisisti ja venaan jouluun. Kohta kynttilät lyysää ja päästään skruudaan riisispurariin ja muuta maffiin sakkaan. Joulu on rauha juhla. Älköön kukaan vetäkö budaa muijaansa tai äijäänsä. Tai skragatko kimmo tai kundikaverinsa kanssa. Joulun dirka on kybällä kieltänyt kaikenlaisen flaidaamisen. Jos joku vammaa snadisti toisenlaista slangia kuin sä, niin älä symppaa sitä tai skriinaa sille päin pläsiin. Nosta mieluummin kotsaa ja yritä boniaan, miten makee mesta stadio, kun täällä on friidu ja jäbää, jos jonkinlaista. Kliffaa jouluun, hella jengi. Mulla istuu 10 hengen pöytäkulta kahveni tojossa ja ne odottaen pääsee jatkaa safkaa. Mä joudun häipymään, mutta pitäkää te hauskaa, mä menen himaan. Ottaa nyt vähän iisimmin, sitten myöhemmin pannaan kaasu. Myöhemmin pannaan kaasu botineen, mutta ei vielä. Varmasti jonkun tiesi, että toisesti on syntynyt asuntoja, kolmas linja ja ihan 30 tuntia.